Tämä siis tässä performanssissa, että yleensä liittymistä näin. Ja tämmöistä, mä kirjoitan kehoille tämmöistä miettintä kärsimyksestä. Jos teillä on mitään miettiä, niin saa tulla vapaasti mun ruudun ja sitten niitä kirjoittaa sinne. Täällä on pussia sitten sitä varten. Kai se mun pitää sitten aloittaa vaikka. Sulla ei varmaan haittaa, jos mä oon se tehty. Siltä vaan. Siellä potti.
performanssi päättyi, niin mä voin kommentoida sitä.